Vaalituloksen johdosta on monenlaisia mörkyjä ja epäilyksiä heitelty ilmaan. On perätty arvokonservatiivisuuden nousua, Suomen umpioitumisen vahvistumista, selän kääntämistä Euroopalle ja maailmalle, vähemmistöjen painostuksen lisääntymistä. Ja ei käy kieltäminen, etteikö vaalit olisi nostaneet huolestuttavia ilmiöitä jostain kumpujen yöstä. Tulipa ahdasmielisyyden leimahdukset sitten maalta tai kaupungista tai miltä poliittiselta suunnalta tahansa, ei niitä saa sivuttaa olankohautuksella, saati hyväksyä niitä. Haluan tässä vakuuttaa, että ainakin Vasemmistoliitto ja uskoakseni koko työväenliike jatkaa nyt ja tulevaisuudessa suvaitsevaisemman, tasa-arvoisemman ja inhimillisemmän yhteiskunnan puolesta käytävää kamppailua. Sitä tosiasiaa ei yksi vaalitulos muuta mihinkään.